No joo, se olisi mun mielestä se terve, ja nyt pelataan tätä Team Deathmatch ja Noshar Canalsia, niin kuin tätä ehdotettiin, ja sitten L96 tai sitten SV98 oli ehdotuksessa. L96 mä tykkään niitä tosi paljon. Ja SV98 mä oon käyttänyt mun mielestä jo liikaa, niin ketään L96. Ja tosiaan Team Deathmatchia, mitä mä oonkin pelannut jo kyllä aika paljon. Strikes Full Bolt, joo. Ei tuolla se turhia. Mitäs kamoja mulla tähän? Joo, eipä oo ylimääräisiä paljon. Mikä puk? Ei Ranger kamo kyllä tähän mappiin sovi. Ei Army Green, ei tuo, ei. Tota näin niin, mä meinaan tuota, kun pian tulee tosiaan kylväaikaa, mä oon tosiaan niin maatilalla, niin. Mä meinaan varmaan kuvata jotain niin kuin reaktorivideotakin ja tuollaisia niin kuin vaikka kun teen peltohommia, niin eihän teitä ketään haittaa, että sellaisia videoita tulee sitten YouTubeenkin. Että tota, niin. Vai pitääkö laittaa eri kanavalle vai miten on? Meinaan, että tähän olisi mun mielestä niitä hyvä laittaa kumminkin. Ai. Ei. Vittu näitä vihveä täällä liikaa. Mihin oot menos? Et tapa mun omia. Jumalauta. Missä? Kasikertainen zoomi on liian iso. Oh fuck. Ai! Ei! Joo, sieltäkin. Niitä oli kaksi ainakin. Jumalauta, tää on niin epäreilua. Tää ei pitäisi olla lentospawni, kun mä laitan sen tuolla lailla. Voi hitto. Lentospawnit suks. Oh my god. Tässä tosiaan, kun se joku tiedä, niin tässä kun ei paina mitään, niin pääsee paljon pidemmälle. Oi! Upsista! Mä yritin puukottaa, ei jumalauta. Oi. Niin tosiaan mä voisin, tai no mulla nyt onkin noita kanavia, mutta mä en oo niitä juuri käyttänyt, niin voisin niihin laittaa niinku kyllä noita reaktorivideoitakin ja näin, mutta tuota mua niinku ennemmin huvittaas toki tälle laittaa, kaikki ei tarvi ruveta väsäämään mitään niinku monelle kanavalle videoita, jos tiedät. Niinku joku toki tekee, että on oma V-log-kanava ja näin, mutta mä nyt oon tänne kaikkia muutakin niinku periaatteessa randomia pistänyt. Tää ei ole mikään pelkkä pelailukanava, kumminkään niin kuin mulla aluksi kyllä oli. Mutta niin ei oo enää niin. What the fuck oikeasti? Että niin. Mulla voi tulla jonnekin välissä sellaisiakin. Niin. Jos teitä ei tosiaan haittaa. No ei teitä haittaa, ei kyllä. Kyllä mä tiedän. Mä voitte te silti kommentoida. Mutta on nyt vaikka yksi sanoi, ettei tälle kanavalle, niin kyllä minä varmaan silti laita. On kumminkin niinku vaan yhden mielipide ja mullakin on yksi mielipide. Tiedätte, että se on tehokka. Ai! Se on tehokkaampi. Jumalauta se oli. Mä tiesin, että se oli siellä tornissa. Tai Kronella tai. Vittu, tästä ei tulekaan yhtään mitään. Et puhu liikaa. Tai jotakin. No niin taas meidän kuolla. Mihin helvetissä? Täällä, onko täällä liikaa porukkaa? Sieltä tuli yksi. Mikä vittu täällä lataa? Se oli ruumi. Niinpä tietysti. Mä vaan paska täällä. Ei! Ei helvetti! Okei, SV98, eikö L96 niin helvetti? Mä en osaa sitä. SV, älkää perkele. Mä nyt kumminkin käytän sitä pistoolia enemmän, niinku tuonkin sain melkein hengiltä kahdella pistoolin tong paukulla. SV98, mitä mulla on siihen? Joo, mä en oo tällä muuten edes pelannut paljon, niin paljon kuin mä luulin. Niin te, ei ehdotettu, kukaan ei ehdottanut mikä, niin tota, skope. Cobra olisiko paras? Mä tällä pelannut saa heille näin paljon kaikkia paskoja. Jaoho. Nyt tähän Cobralle. Sitten Strike Bull Bolt. Mikä se nyt saakeli olikaan suomeksi kumminkin? What the fuck? Park spawn killia vaan. Anna mennä.
Ei olekaan valittanut spawn killistä. Nyt on kyllä ihmettävää. Miksi mulla näkyy FPS ja tuo pelin FPS 6 ja se? Ender.drava FPS. No häiritse. Mitä vittua sä teet, jätkä? Martti puhut. Yksle. Me ollaan me vaan hyviä. Se olisi kuollut, jos mun puukko olisi osunut. Tai se ei olisi kerinnut alkua pää. Ei lentospavnia, jumalauta. Jos pitänyt vähän kattoa. Ai niin, ei pidä. No, jos pitänyt tuota eteenpäin minun nappia pohjaan, niin olisi päässyt ton. Joo. No. Oppa. Granaattia lentelö niin perkele. Ai, rampage! Oho, kun mä olin hiljaa. Hetkinen, tosiaan mulla on tossa kakkosnäytössä tosiaan tuo Audacity nauhoittaa ääntä ja Fraps nauhoittaa kuvaa, niin mä näen Audacity nuo, niin kun mä puhun, niin nuo aallot periaatteessa sinne koko ajan sillä lailla hienosti. No kumminkin sillä lailla. Tiedätte kyllä. Missä? Oh fuck! No joo, silloin pareja ampua tuolta. Tunnu sieltä, saatana munata. Neit on vaikka kuinka paljon. Näin täältä mennään. Onko se tornittele joku? Ei. Tuolla on kyllä. Ai saatana. Ai saakeli. Mihinä? Mikä pois täällä? Se on muuten henki pois hyvin äkkiä. Noin se siihen. Missä? Minä vittu. Oho! Vitsikö niitä paljon? Helvetti. Tulo joka suunnassa, olisit jäänyt katsoa karttaa. Holy shit. Vihot vauvat ja se jäämä vaan. En mä täällä oo. Hoho. Voi myhä barska. Voi myhä barska. Mikäis saa? Huti. Yeah. Like a boss. Vaikka olikin vaan assistia, niin like a boss kummin. Opsis. Ei onneksi ollut hardcore. Onko tuo se joku? Ei, se vaan jotenkin kusoutuu. Mä en tiedä näillä uusilla... Oho. Näillä uudemmilla näyttiksen ajurilla kumminkin, niin tuota... niin. Useammin tulee sellaista niinku lagipiikkejä tästä pelissä. Yeah. Holy fuck. Mitä he... Täällä ei oikeesti anneta edes mahdollisuutta elää. Tullut mua paljon paskemmat ja paljon paremmin. 7 ja 10, tää ei oo nyt yhtään mun kaltaista. On tää kyllä. Mut ei kyllä... No joo, on se silti. Hyvä, silläkin oli SV98. Auta! Jumalauta, 2 HP. Mitältä en ole tuonne pitää? Mulla on laseri. Ei. Laseri olisi ihan kätevä, kun vetää kobralla. Tuu nyt sieltä. En mä siihenkään osu. Voisin osua, jos... Olis tuuri. Osuun! Olis tuuri. Taidolla. Mitä helvettiä? No, vau, heffa! Nice. Holy fuck. Tappoiko se meidät kummakkiin? Tää puka. Ei näy. Joo, ne on mie, anteeksi. Holy. Siihen spawn reaction. Sitten katsotaan, ettei kukaan vaani meitä. Ei, sitten Krone. Kronella on kyllä joku vihu, mä oon varmasti. Hou! Ei siellä ole. Oh yeah! Oh yeah. Tuolla lailla sitä vedetään sniperille. Sitten ammutaan Kronelle joku. Oppa. Ai vaan ja... Tuolta. Oh fuck. Nyt meni huti. Oi saatana. Tuli kiire. Hyötä tuffaa. Äkkiä piiro. Piilo. Onko Kronella vielä? Ei. No. Sitten... Ei. Se tulee joku.
Ai saakelika! Mä en kuole koskaan. Yrittääkin mua. Pian tuloa takana joku puukolle. Ai! Takana! Vittu, kun mä säitän. Häh? Omako se vaan oli? Mä vaan aikelin täällä. Mä näin kartalla sen, niin mä vaan kauheessa paniikissa kuulen ampumisen ääniä. Oma taisi tappaa. Vittu, kun ei ole. Ai! No, vittu. Tolkaa nyt saatana nössit siellä. Ai! Oh shit! Lol trivoiks. Tai mikä vittu olikaan, niin lol. Jos katsot videota, niin ime munaa. Saatana trivoitsi. Sille siis oli tarkoitus. Ei perkele. Hei, what? Oma. Huhhuh. Jaa, tätäkään mä en käytä ikinä. Tuostakaan ei tuossa hyötyä. Sittenkään ei oo tuossa hyötyä, kun mä en käytä. Siellä on sniper! Siinä on sniper! Toinenkin. Vittu, montako teitä on? Mikä tuo ja mikä sniper? Nyt piiloon! Maastoudu. Mihnä? Siellä. Ampuu niin jumalauta paljon. No millään ei osu. 98 Ja sillä ei, se ei silti osu. Mitä tämä on? Mä oon sentään 10. 3. Mutta niin. Kumminkin. Va. Ei oo lentospawnikon täällä alla. Tuonne voisi heittää granaatteja, koska siellä on noita vitun munapäitä. Mutta mennään täältä tänne näin. Täältä ammutaan sinne näin. Spawnbeakkoni. Ei jumalauta. Ei oo lento... Ei kun tuo lentospawni. Paskat. Paskat vihin. Mihin? Jos mä en näe mun auto. Ai saakeli. Se osuu aika hyvin. What? Omoot nyt kyllä. Jumalauta. Kuka se oli? Mä en katsonut. Siis vihan tollisia hemmetin puukkoa. Pitääkö käyttää puukkoa? Miksei se käytä asetta? Puukolla ei siitä ei... Ei siitä samasta edes mitään niinku doktakkeja tai achievementtia. Ei kun saa siitä johonkin väliin. Mutta niinku... miksei mene puukko servulle silloin? Knifeointi. Siellä saa paljon enemmän puukkotappoja saatana täällä. Mitä mä en vaan ymmärrä. Tappakaa se. Ai saatana. Aina. Siis ne on tolla lailla niinku, että sitten ammutaan ja tulee kans joka suunnasta. Sitä ei niinku yhtään ei jännitä armoa. Vittu kuoli nyt se tähtäin. Vittu kun mä sain. Mitä se kuoli? It's no more. Oi! Muveksis dominating heti kuoli. Eikö lukiks sinne niin? Ei, mä luin varmaan omia, joku muu oli dominating. Ei mulla voi olla. On miinuksella. Mitä vittua täällä vihu eläin paljon? Menkää pois! Ei. Sakeli. Et tuho. Sä sai tuhottua, jumalauta. Onko Kronella? Tappakaa sen Kronella olevat. Hyvä. Sain suppressionia siitä. Niin kuin näkyy. Oppa. Vittu, muakin vituttais. Like a mermaid. Die me, maybe. Ei. I just killed you. I got a lag spike. Ei niitä tulee. Let's taistellaan. Ai! Menny pois 98 tolee aatana. Saanko mä käyttää muuta? Mä oon käyttää SV, ei kun tuota SVS, SVDtä ja SKS. Mä hakkaisin tuo niin satanolla. Ei se niin satanolla. Mä en oo menossa Kronelle. Ei siihen! Ai saatana.
Tuliko panikka? Oh fuck. Mullakin tuli kyllä yhtäkkiä vihojani sahatanasti. Mun eeppinen nauru. On eeppisten ihmisten eeppinen. Yhteinen eeppinen vitsi. Joo. Kyllä, näin on. Noi. Oi, ei osunut. No se olikin vaan tollanen vähän niinku, että jos pullalla on. Vittu liiton paliin. Ja spot bonusta vaan. Ja joku on tässä. Tässä näin on ihan liikille jossakin joku vihollinen. Ja pieni joku puukottaa, mutta se vaan tuntuu siltä, mutta antaa sen olla. Jos joku puukottaa, niin ei sille ei voi mitään. Emme voi sille yhtään mitään. Tuolla! Tapas se hyvää! Hyvä yritys 10, mun tappo oli... ääni lähtö. Mun tappo oli kummin, mutta hyvä yritys 10. Annamme siitä hänelle säälipisteitä. Oh my... Ja jumalauta, sekö tappo? Ok. Kyllä mäkin osaan P90 lampaa, mullakin sillä yli 500 tappaa, mutta mitä helvettiä, tuo oli niin täyttä pullaa. Onko tää, ei tää hardcorekaan ole, noin nopeus pitänyt kuolla äsken, no. Ei voi mitään. Koodare ja kun on servu täynnä, niin... Oho! Tuo oli niinku siis taitoa sitten, että tuo ei ollut tuuria, se oli taito, eikö? Sovitaanko näin? Tuo oli taito. Älä mene sinne. Joo, kiitos. Thank you. Min on thank you? Thank you. Okay, great. Lol. Tu kun meni kauan aikaa ettei. Tuolla mä en ikinä käytä noita. Käytättekö te muuten ikinä näitä? Thank you. Tai sitten, että... Need ammo. Tai sitten... Need med. Tai nuolta kummin. Ymmärsitte kyllä. Kuuta kun pitää pohjat, niin sen saa. Hei. Huti. Ei. Mikä saakeli on? Mä en asu yhteenkään. Oh fuck. Hehehe. Oh. Mihin se tuo on? Hei, siellä on jossakin. Autan. Anna olla. Aika anna mennä vaan. Heitä medikitti vielä. Ai. Kaksi vielä, eikö siis? Jee. Mutta mä en tässä menee turhaa aikaa periaatteessa odotella sinne seuraavalle servulle tai näin, niin mä voisin lopettaa tämän videon tähän. Anna ja puhun nopea. Mutta no katsotaan nyt tässä minun hienot pisteeni, mitä sain. Mahtavia ribboneja tulee, ihan turhuuksia. Mutta eli jos mä tämän videon lopettaisin niin tosiaan tähän ja ja voitte taas ehdottaa jotakin, mitä mä tässä niinku pelaisin, että mä saisin tällaisia vähän rajoituksia, että vaikka niinku, että vain kahta asetta niinku sillä lailla noista pääaseista saisin käyttää. Pistoleja noitakin saa käyttää, mutta niitä ei niinku sillä lailla lasketa. Tai no en mä tiedä. Voi niinkin toki, että vaikka käyttäisin pelkkää pääasetta, mutta ehdottakaa mappeja ja tällaisia, niin kuin tämäkin oli ehdotettu ja näin, niin katsotaan ensi jaksossa. Se on moikka, moi!